Joo, lauantai aamulla vaan. Sammiin lähdössä. Mättis tuleekin sieltä jo ja pistetään nuppi kyytiin. Valmetin kaveriksi. Lähdetään ajelemaan kohti Sammiin isoon. Keli näyttää kyllä todella hyvää. Jees. Siinä on Luffy Pättiksen kanssa. Kello on jotain 27. Vavaa kyytiin ja menoo kurkkaa. Kurkkaankin yksin, ei ollut poika mukana. Vähän piti kans sitten nuoremman likan tulla. Tulla ukkosa kanssa 7 minuuttia tähän, mutta ei vielä näy. Pitää lähteä mukaan. Ja mä en joudut pelkää lähtö valmiin olemaan. Melkein lähtö valmiin. Hiukan jotain tavaraa vielä autolla. Tarvitaan jeepin nokka kohta rammia. Siitä lähtee kuorma liikkeelle. Täällä sitä kelloa jotain mitä se nyt onkaan. 20.10. Täällä ollaan varikolla. Siellä herra Huopa ja Turkka siinä jutustelee. Täällä nyt jotain koneet on paikalla. Busteri Volvo tuossa saadaan siihen. Nyt on miettisen 465 kutoskoneen ja 34 leukku ja 80-90 sijatti. 540 majori tulee siinä. 12.14 ja kutta vielä. Pelaarus, toihan oli niin vuosi. Palaamme. 3900. Kyllä on kärkkiä tulee näkyy. Somerolta. Palenin Jarkko 1002. Sitten on joku toi sitten. No pari uudempaa Perkussonia ja 7840 New Holland Ford. Pitää nyt tuossa testaamaan, katsomaan noita. Tuo nyt on näkävin kiertää kärryt jo. No kaikissa kärryissä on jarrut silleen, että pitäisi saada normaalin traktorin kippiliittimet. Jarrut, että tuo, adapteri jarruliittimestä normaali kippiliittimeen ainakin. Pitäisi olla myös adapteri kippiliittimestä jarruventtiililiittimeen, kun noissa kärryissä on jarruventtiililiitin. Pitää nyt sekaata se vielä tässä ennen kisa-alkuun ja kokeilla se jarrutoimivuus. Ainakin niin tuolta järjestäjän puolta vähän sanottiin, että käy kokeilla katsomassa se. Se tässä ennen sitten vielä. Toista puolella tätä markkina-alueet sitten. Ilmoittautuminen tuossa. Volkkaris. Ja päivä on kyllä, muntus kyllä tää tulee perhana lämmin. Lämmintä tulee olemaan. Mullakin musta paita, mutta ne toi valkoisen sen tän kans mukaan. Kyllä vaihdan toisen paidan päälle, kun tän mustan kanssa.
Juu, täällä on. Se on imennyt sen. Markkina-aluetta tätä yleisöä. Pomppulinnaa, tuohon joku sauna tuli tommoseen jyrysisun lavaariin. Muutamat museokuorma-autot. Valmistelut on aika hyvää mallia kyllä. Juu. Eipä tossa, mä menen testaan niitä jarruhommia.